Juha Dantson, onko tämä teikäläisen ensimmäinen longinoja kokemus vai oletko aikaisemmin käynyt purolla? En ole purolla käynyt aikaisemmin. Tämä on ihanaa, että kutsuit tänne. Tämä on aika antoisa, palkitseva kokemus. Voinko mä sanoa sua lasitaiteilijaksi? Muun muassa olen lasitaiteilija, kyllä. Teen myös meditaatioäänitteitä ja käännän. Mitä sen sanois? USA on 1900-luvun alun henkistä kirjallisuutta suomen kielelle. Sun sukunimihan hieman paljastaa, että et on niin sanotusti perushärmäläinen vai juuria löytyy muualta. Mites sun tarina on? Niin, iskä löysi äidin Bagdadista. Äiti oli silloin amerikkalaisessa tyttökoulussa ja vähän melkein karkasivat. Isoisä oli siellä YK:n hommissa siellä Irakissa. Näin tämmönen meikäläisen taru sai alkuvissa. Sä oot tosiaan lasitaiteilija. Mullakin löytyy sun tekemä hieno kynttiläteline himasta. Miten toi lasi sai sut joskus valtaa? Koska lasihan on aika haastava niin kuin muotoilla ja haastava valmistaa. Iskit semmoseen vähän pidempään tarinaan nyt kiinni. Joo, en mä helppoja kysymyksiä annakaan. Mä olin Lontoossa villiä nuoren miehen elämässä siellä tarjoilijana ja viinurina ja elämän kokemusta kartuttamassa. Ja jossain vaiheessa olin sitten semmoisessa fish and chips ravintolassa, jossa oli kaikki oikeudet ja olin sitten tämmöisenä viinitarjoilijana siellä. Ja Englannissa, kun ei ole samanlainen palpasysteemi kuin täällä näin, niin kysyin kaverilta, tämmöinen unkarilainen eläkeläinen, vähän niin kuin Pelle Peloton, tosi fiksu kaveri, niin hänen kanssaan tavattiin aina lauantaisin pelaamaan shakkia paikallisessa vimppibaarissa. Ja kysyin, että mites noita lasijuttuja, että voisikohan niitä silleen kierrättää, että tekis lisää lasia tai jotain. Hän omasta kirjastostaan kokosi kaikki lasiin liittyvät tieteelliset artikkelit ja kohdat ja varas mulle ajan paikallisesta lasipajasta ja kävin katsomassa sitten siellä. Ja se oli kerrasta sitten, että se lasikärpänen purasi. Piti tulla sitten Suomeen ja kävin sekä Nuutajärvellä että Iittalassa kysymässä, että josko saisi tulla kokeilemaan. Ja molemmista sanottiin, että juutuu vaan, ja olin sitten löytänyt ihanan lasteni äidin. Silloin oltiin mennyt kihloihin, niin muutettiin sitten Iittalaan, niin se oli vähän helpompi matka tuolta Helsingistä, täältä Helsingistä. Sulla on tällä hetkellä siellä kaapelitehtaalla tuo oma paja. Kuinka paljon siellä tulee aikaa vietettyä? Se on aika kausittaista. Välillä iskee into päälle ja pitää vaikkapa näyttelyn ja sitä varten sitten voi tehdä muutaman kuukauden ihan pidempääkin päivää ja tilauksia tulee ja näin. Meikäläisellä kun mielenkiinnot on niin laajalla alueella, niin joskus sitten aikoja, jolloin ei niin usein tule käytyä, mutta on siellä tullut pyörittää vuodesta 1996 kuitenkin. Semmoinen rauhan kehto se siellä on. Sulla on noissa sun lasitöissä on paljon kauniita muotoja. Kuinka paljon luonto merkitsee sun töissä? Onko luonto mukana millään tavalla? No, voisi sanoa, että kun luonto on meissä kaikissa, tai että luonto on niin kuin, vaikka ihan keskellä kaupunkia olisi, niin luonnon lait kuitenkin toimii, niin sama se on lasissakin, että lasin virtaavuus, kun se on lämmintä ja kuinka se toimii, niin se vaikuttaa tosi paljon siihen, mitä mä veistoksiin sitten tuon. Tykkään siitä, että noi veistokset on aika paksuja ja niissä on kaikenlaista luonnollisesti liikkuvaa ja vähän virtauksen omaista, niin kuin tässä purossakin. Niin
näkyy. Mun on pakko myöntää, että oma suhde luontoon on aika tuore ja tosi tervetullut tämä kutsu tänne Longinojallekin sen takia, että pääsee tätä luontoa aistimaan ja kokemaan ja kartuttamaan tätä omaa luontokokemusmaailmaa. Varmaan sitä kautta lasiin tulee vielä lisää vaikutteita. Jos sä mietit Helsingistä, onko sulla jotain lempipaikkaa, semmoista luontopaikkaa lähellä sun kotia tai niin, missä sä käyt välillä rauhoittumassa ja ottamassa niin sanotusti happea? No joo, tuohan Lapinlahti on, se on uutisissakin ollut jonkun verran viime aikoina, niin sehän on semmoinen tosi idyllinen merenlahti ympäristö, niin kuin se hautausmaa ja sitten se Lapinlahden sairaala, niin siinä on ihania paikkoja, missä voi rauhoittua ja kävellä ja ihastella luontoa. Siellä on paljon vanhoja puita ja hienoa kasvustoa. Ja tietysti lintuja ja siellä on Lapinlahdessa toimii tämmöinenkin kuin Merelle ry, joka käy kokemassa verkkoja siellä tämän tästä ja on saanut nauttia heidän lahnasaaliistaan. Aika hyvin tulee lahnaa yli. Siellä taitaa olla kutua. Äsken tuossa nähtiin pari pientä taimenen poikasta, kun oli tuossa rantavedessä ja se antaa ainakin mulle uskoa tulevaan siitä, että kyllä tästä selvitään ja tulee uusi sukupolvi ja elämä menee eteenpäin. Haluatko sä loppuun sanoa jotain vielä positiivista ihmisille, mikä sua auttaa ajattelemaan positiivisesti myös huomisesta ja antaa toivoa siitä, että hyvä tästä vielä tulee? Tämä voi kuulostaa kauhean ärsyttävältäkin, mutta mä oon itse huomannut omassa elämässäni, että jos joku juttu hatuttaa, sapettaa ihan kauheasti, niin kun pysähtyy ja sanoo vaikka ei mitään aihetta, sanoo monta kertaa niin kuin mielessään kiitos, niin jotenkin ihmeellisesti ne haihtuu ne myrskypilvet jollain tapaa. Ja kun ymmärretään, miten paljon meillä on mistä kiittää, niin kyllä mä veikkaan, että se tuo elämään kyllä kauheasti.